No, näissä kuvauksissa on ollut hauskinta eläimet ja uudet kaverit. No. Niitä possuja on 4, mutta se pääpossu on Putti ja se esittää Boostista. No, tässä on Putti, se on se pääpossu. Ja tässä on Lyyti ja se on varapossu, jos Putti väsähtää. Ja ne näyttelee Boostista. Joo. Pustinen on kiva ja söpö possu, mutta Putti on vähän rasavilli. Vahtikoira on ihana. Joo. Söpö. Hauska. Kiva. Tottelee. Tosi älykäs. Se on Novaskotian noutaja. No se lehmäni, se nimi on oikeasti Kaunokin, paitsi Kaunokin ei ollut. Ei, se oli joku mansikki. Joo, mansikki. Se esittää Palikkaa. Joo, ja joka on Heidin lehmä. Ja sit se on vähän semmosen beigen värinen tai semmonen. No, oli. Ei se nyt niin jännä ollut, mutta pelotti vaan, että se astuu varpaille. Ja sitten se välillä vähän lösähti. Joo. Meni makaamaan maahan.